Saatte maistaa, miltä juolukka maistuu. Mitäs Vilma sanois, mitäs juolukasta voisi valmistaa? Ehkä jotain soseita tai jotain mehuja ehkä. Ihan totta. Juolukkahan on maultaan vähän semmoni vaatimattomampi maku kuin mustikassa, mutta se käy just tosi hyvin esimerkiksi soseisiin tai mehuihin vaikka jonkun toisen marjan kanssa. Ja tässähän on C-vitamiinipitoisuus, on tosi korkea. Hyvä käyttö, Marja. Tästä kun katsotaan juolukkaa, mikä on mustikan näköislaji, lehden reuna on ehytlaitainen alta, verkkokuvioinen. Marja on tuommoinen pyöreä, pitkulainen. Marjan päässä on tuommoinen nelisärmäinen kuvio, mikä näyttää vähän tuommoiselle mutterin päälle. Ja marjaa kun puristaa, niin hedelmän liha on sieltä sisältä vaalea.